Suomen Kenneli otti kantaa, Leijonat, Peluri, Dallas Stars, Miro Heiskanen, vähän yli parikymppinen poika. Hänhän on poika vielä. Mahtava luistelija, mahtava peliäly, mahtava mies. Siis poika, poikamies varmaan, totta kai 20 on vähän päälle. So what? Okei, Mirosta tulee aikanaan suuri kaukalon tähti ja vielä myöhemmin legenda. Mutta siihen menee vielä 10-20 vuotta. Näin Miro on, elämä on. Se on odottamista ja pelaamista ja muutakin. Muista se, elämässä täytyy olla kuin jääkiekko, mutta sinä olet sen verran viisas, että katselet myös toisella silmällä jotain muutakin. Ja painat menemään. Joo, eli otin esimerkin elävistä legendoista. No, siihen voi totta kai lisätä kymmeniä nimiä. Teemu Selänne pelasi yli 40-vuotiaana, valittiin olympialaisten parhaaksi pelaajaksi, arvostetuimmaksi. Totta kai Steve Stamkos pelaa, onko 4-3 tällä hetkellä, takoo rysiä NHL:ssä. Kenties vielä 50-vuotiaana. Ovechkin on siltä samalta perkeleen pisteeltä. Minä näen tässä nyt ympyrän tässä kännykässäni ja siinä on punainen piste, niin siitä tää jätkä takoo ja takoo ja takoo vuosikymmenissä toisiin lähes 50 maalia per joka kausi. Nämä ja Jari Kurrit ja onhan teitä Sidney Crosby ja teitähän on totta kai legendoja, jotka pelaavat yhäkin. Eli kyllä Mirolla on pitkä luistelumatka vielä. Saat kuule Miro vetää ympyrää ja siksakkii eestaas vetää kaukalon laidasta laitaan, jotta pääset näiden herrojen legendojen rinnalle. Mutta se aika tulee vielä, Miro. Okei, Suomen Kennedy.